HPK:n vastavalittu urheilujohtaja Mika Toivola, onnittelut valinnasta. Kiitos kovasti. Millaiseen liigajoukkueeseen tai HPK:n seurana sä tulet töihin? No, kyllä mä oon innoissaan tästä. Tämä on mun kotikaupunki. 10 vuotta asuttu täällä ja muualla on aikaisemmin ollut töissä ja nyt pääsee kotikaupungissa oman pojan kasvattaa seuraan töihin, niin on iso juttu mulle. Tämä pesti, joka on tehty HPK:n urheilujohtajalle, on laajempi kuin mitä liigassa on yleensä totuttu näkeen. Miten sä näet tuon ruudun? No, tämä on erittäin motivoiva konsepti. Ja näkisin jopa, että vähän semmoinen edelläkävijä Suomessa. Ja tämä oli yksi iso juttu, minkä takia erittäin paljon tästä sit kiinnostuin, että siihen kuuluu tämä junioreiden kilpakiekkopuoli ja hyvin vahva yhteistyö sitten tulevan valmennuspäällikön kanssa, että tässä pääsee tekemään oikeita asioita ja yhteistyö niin kuin liigan ja junioreiden kanssa vaan tiivistyy. Mitä asioita liigajoukkueen kokoamiseen sinä tuot mukanasi? No, oman näkemyksen tietenkin ja kyllä minulla on vuosien varrella kertynyt väittäisin erittäin hyvät kontaktiverkostot ja päävalmentajan kanssa sitä yhteistyötä tehdään, että aika näyttää sitten tulokset näissä, tai sanotaan, että tässä vaiheessa turha lupailla mitään, mutta uskon, että tullaan onnistumaan. Mitä sitten tuolla juniorien kilpajoukkueessa, mitä sinä teet siellä puolella? No, kyllä tärkein asia on tavallaan niin kuin vahvistaa sitä pelaajapolkua sekä myös väittäisin yhtä tärkeänä asiana tulevaisuutta, HPK:n tulevaisuutta ajatellen, niin valmentajapolkua, että koitetaan sitä tavallaan tiivistää, tehdä enemmän töitä, tehdä enemmän oikeita asioita ja saada lyhyellä aikavälillä ja pitkällä aikavälillä niin hyviä tuloksia. Aloitat työsi virallisesti elokuun alussa, niin mitkä ovat niitä ensimmäisiä asioita, joihin käyt silloin kiinni? No, nyt tietenkin välittömästi täytyy niin kuin perehtyä, missä tällä hetkellä mennään ja pitää palavereja sekä toimitusjohtajan että valmentajien kanssa, että on hyvin kartalla sitten elokuun ensimmäinen päivä, kun työt alkaa, ettei silloin tarvitse alkaa näitä palavereja käymään, vaikka nyt on tietenkin joukkueella loma-aika päällä, mutta kyllä me saadaan ne jonnekin väliin selvitettyä, että 1.8. kun alkaa työt, niin pääsee heti täydellä teholla työn touhuun. Kiitos ja tervetuloa kerhoon. Kiitos kovasti.